Sitten vaihdetaan henkilöitä, jos saan pyytää Hilkka Hetkumin ja Viljo Lehtisen. Tää on hyvä. Ei olekaan kaikilla tyttö seuraa, mutta mulla on. No niin, jatketaan Hilkka Hetkum ja Viljo Lehtinen. Kaikille niille, jotka eivät minua tunne, niin tosissaan Salosen Janne ilmailuyhdistyksen puheenjohtaja ja sain tästä kunniatehtävän tuoda museon johtajaa. Aloitellaan Hilkka Hetkumin kanssa. Mikä sai aikanaan hakeutumaan pommituslentolaivueeseen tehtäviin? No se on kuin nuorena elää vaan ja uskaltaa. Ja mä olin koko talvisodan ilmavartiossa, joka kolmas yö. Se oli kauhean mukavaa, vaikka valvottikin. Ja sitten mä menin naimisiin silloin kesällä ja mieheni oli mekaanikko. Ja hän halusi, että mä hakisin jonnekin lähemmäksi. Ja niin minä pääsin sitten tänne Pärtsilään. Pommituslaivoon 42. Ja mä olin kivyydynä siellä sitten vuoden, vähän toista vuotta. Että tämmönen seikkailumielimerkki. Jos minkälaisia muistoja teille ensistään siitä Kokkolan ilmavalvonnasta jäi ja minkälaisia ajatuksia sitten oli tähän pommituslentolaivoiseen tullessa, minkälaiset odotukset? No, sehän oli semmoista vesitornin nostamista korkealle. Joka kerta kun mentiin sisälle, niin piti ottaa sellainen puurinkka selkään, joka oli ihan täynnä puita, ja sitten käveltiin se sinne ylös joka kerta. No se oli kauhean raskasta ensin, mutta sitten se tuli keväällä, se oli jo aivan helppoa. Ja siellä meillä oli tallella, se oli kauhean kylmä talvi se 49. Meillä oli susitulkit jalassa, päällä ja jalassa oli suuret 46 numeron huopasaappaat. Ja sitten turkislakki päässä. Ja siellä me käveltiin sitten yöllä ja eihän Kokkola oli rauhallinen paikka, ei siellä paljon hälytyksiä ollut. Mutta pakko siellä oli olla. Ja mielelläni menin aina sinne. Että mä olin tosiaan joka kolmas yö talvisodan. Että ihan muutamia, pari viikkoa oli semmoista uuden vuoden yöstä. Mulla oli uuden vuoden yöstä semmoinen, siellä oli semmoinen nuori pari. Mies oli lähdössä sotaan ja kiilattu oli mun kaverina. Niin minä sen uuden vuoden yön annoin heille, että he saivat lämmitellä ja kutsuvat mua kahville ja sanoa hyvästä. Ja koska mies oli lähdössä sotaan. Ja se oli pitkä yö, mä siellä kylmässä kävelin. Ja se loppui siihen, että kun mies meni rintamalle, niin hän kaatui melkein ennen. Se oli mun lahjani siinä. Se oli niin kuin mukavin. Kuinka olit nämä aina niin kuin koko yö kestoisia? Ei se ole koko yö, mutta useimmiten mä sovin, että mä oon vähän enemmän kuin se 3 tuntia. Mä olin se 5-6 tuntia. Se riippui vähän, usein tuli, ettei seuraava tullutkaan, että joutui jäämäänkin sinne. Mutta mulla oli semmoinen 1,5 kilometriä vesitorniin käveltävä, että siinä heräsi hyvin sitten, vaikka nukuttikin siellä monta kertaa siellä vesitornissa. Mutta en mä oikeastaan sitä muuta. Se oli velvollisuus. Ja sanoit tuossa, että oli rauhallisia Kokkolan seuraava. Oli Kokkolassa yöt. Ja eikö sieltä mitään erityistä yötä muuta mieleen kuin? No ei oikeastaan, ei mitään sellaista, josta kannattaisi puhua.
Mähän olin se talvisodan ja sitten jatkosodassa olin vähän aikaa ennen kuin mä 43 lokakuussa mä menin sitten sinne Pärtsilään. Ja olin ainut mainen silloin vielä siellä esikunnassa ja mulla oli siinä muutaman kymmenen metrin päässä semmoinen oma kotitalo, jossa asui semmoinen vanha Wärtsilän tehtaan ylityöjohtaja vaimoineen. Ja mä asuin niille. Ne oli niin kuin mun teko vanhempia, niin sen Wärtsilässä olon ajan, siis syys-lokakuusta siihen juhannusaaton aattoon, jolloin me lähdemme Naarajärjelle. Minkälainen vastaanotto tämä pommituslentolaivoissa oli, kun sinne saavuit paikalle? No ihan hyvä vastaanotto. Tuli kauheasti vieraita ihmisiä ja naurua ja tervehtivät. Ei siinä mitään ollut. Se oli ihan... Laivon komentajana oli Lumiala. Ei Lumiala, joo Lumiala se oli. Ja sitten Kepsu oli kesällä. Tuli kesällä. Ei missään, mutta ne oli ihan mukavia ihmisiä. Ja mä sain olla niin hyvin rauhassa ja että mulla kohdeltiin hyvin koko ajan. Kerrotko vielä hieman tarkemmin näistä kirjurin tehtävistä siellä laivuessa ja minkälaista päiviä? Varmasti oli hyvin monenlaisia päiviä. No se oli päiviä. Ihan tarpeen mukaan. Oli, joskus oli kauhean kiire ja joskus ei. Ja ne oli semmoisia ihan tavallisia salattu leima. Siellä oli... Oho, ei käsillä saa puhua. Niin. Että ei, se oli vaan semmoista, eikä niitä muisteltu niitä papereita, niitä vaan mainittiin mennä ja tulla. Ja... Että eihän siinä niin kauheasti ollut. Joo. Varsinkaan sinun nuorena ei sitä ajatellut niitä syviä sieltä papereista, sitä vaan automaattisesti toimisi mitä tarvittiin. Olitko kuinka paljon tekemissä tämän lentävän henkilöstön kanssa siinä laivoissa muuten? Kyllä mä olin aika paljon. Sitten Wärtsilässä nyt ei ollut niin paljon, koska mä olin siellä yksityismajoituksessa siinä toisella puolen tietä. Mutta niin kuitenkin ruokapöydässä mulla oli aina, pöydässä tuli uusia miehiä, aina vaan nuoria poikia tuli ja juteltiin ja kyseltiin mistä ollaan ja siinä huuli lensi pöydän yli. Ne oli mukavia, iloisia poikia. Moni jäi ainoaksi kerroksi, ne jäi heti pois. Ja se siinä oli kaikkein kauheinta, kun aina laski, kuinka monta lähti ja kuinka monta tuli takaisin. Kyllä. Viljo Lehtinen, sinä olet ollut laivoissa konekivääriampujana. Ja muistatko Hilkkaa tuolta ajalta tai olitko koskaan sodan aikana hänen kanssa tekemisissä? Tai... No joo, silloin hän oli esikunnassa töissä. Ja sinne meikäläisellä paljon asiaa ollut siellä, vaan toisen kerran mä vierailin, mutta mä muistan semmoisen kerran, kun sä nyt kysyit muistako. Mä tulin lomalta 12. päivää kesäkuuta 44, silloin kun alkoi suuri sota. Ja siinä vaunuorastossa oli yksi tuttu tyttö ja se oli hän. Ja Hilkka oli siinä samassa vaunussa ja meillä oli seuraa sitä Wärtsilään saakka. Mm. Mutta sitten kun hän katsoi sinne esikuntaan ja mä olin siellä lentuvan puolella, missä lentävä henkilöstö asui, niin ei me ole nähtykään sen jälkeen, kun tuossa eteen. 67 vuotta! Jatketaan Viljan kanssa vielä sillä tavalla, että mikä sai aikanaan kiinnostumaan juuri pommituslentolaivoista ja ampujan tehtävistä, minkälainen? Joo, ei ne ole erikoisesti kiinnostuksen aiheena, mutta minua kiinnosti kaikki, mikä pörisi tai ainakin jotenkin oli ilmassa. Ja tietysti mä luin kaikki nämä klassiset Immelmannit ja Pölket ja puhumattakaan Harmajan kirjasta, joka kaikille on tuttu. Ja sitten kun mä tulin semmoisen ikään kuin 16 vuotta, siitä mä lähdin sitten tekemään jotakin asian hyväksi ja hain kaikki, silloin alkoi sitä sotaa, niin silloin hain kaikkiin paikkoihin, jonka nimi alkoi Iillä. Ja siellä oli sitten ilmanvalvontaa, ilmatorjuntaa ja herrat ja ilmasuojelua ja
oli tietysti ilman voimiakin. Mä hain jo 16-vuotiaan ensin kerran vajakoulun, mutta en mä päässyt sinne. Ja sitten mä olin sitten, kun tuli se aika 18 vuotta täytin, eikä anteeksi, vaikka 17 vuotta täytin, niin silloin alkoi sota. Ja minä menin tietysti kesäkuussa heti vapaaehtoisena, mutta en mä ilman voimiin päässyt, mutta ilman torjunnassa mä palvelin jonkun aikaa, kunnes sitten hain edelleenkin kaikki. Mä kävin omana aikanani ennen mitään aikaa, kävin psykossa noin yksityisesti, mulla oli paperilompakossa koko ajan. Mä ajattelin, että joskus sitä kysytään ja niinpä kysyttiinkin. Mä sain käsini semmoisen ilman torjunnassa ollessa, niin yöpäivystänä pengoo kaikki laatikot, mitä siellä oli, ja mulla oli tietokirje. Ja lentosähköttäjän kurssilla siellä oli hakemusjuttu, että sai hakea. Ja ei sitä kukaan ollut kertonut, jos en mä oon sitten sitä löytänyt, niin sinne se on laatikkoon jäänyt. Mutta siltä istuimelta, kun mä toimistossa olin, niin mä otin paperin esiin ja kirjoitin hakemuksen. Otin taskusta sen psykon todistuksen, panin ne yhteen ja lähetin. Ja se oli elämäni ensimmäinen ja paras teko, että se muutti mun elämääni tämä ilmavoimissa palvelu niin paljon, että en tiedä. Jos en mä olisi päässyt sinne, mä olisin edelleen joutunut jonnekin Vallilan pataljoonaan tuonne Sallaan tai johonkin hiton paikkaan, mutta tämä oli niin suuri plussa mulle, että mainiota. Onni potkasi. Kyllä. Kyllä. No meidän mikrofoni näköjään ei enää tänään halua toimia. Mutta Hilkka Heikkulin kanssa tästä mainitsit, että sulhasenne oli teknisen huollon kanssa ollut ja saanut minkälaisia muistoja tekniikan miesten vaikeuksista, tunnistumisista tai henkilöistä sodan ajalta teillä on? En minä oikeastaan koskaan keskustellut heidän kanssaan niistä ja myöskään miehen kanssa. Että hänhän oli toisessa laivuissa, ettei hän ollut sillä meillä kuin hetken aikaa. Mutta heillä on varmasti ollut kauheat paikat monta kertaa, kun läpiammuttuja koneita tuotiin ja niistä piti tehdä lentokelpoisia yhdessä ajassa. En minä ole heidän kanssa niin paljon keskustellut niiden kanssa. Muuta kuin tämmöisiä yleensäkin hyvin vähän kyseltiin. Joo. Tuossa kun mainitsit tuosta, että miehistöjä tuli ja vaihtui, niin ja sanoit, että se oli tietysti kova aikaa sinällään, että kaveri, jonka aamupalalla oli nähnyt, ei enää iltapäivällä ollut niin, se paikalla. Oli päivänä, joo, se oli aina surullista, eikä siihen tottunut koskaan. Tämähän sain paljon siellä pöydässä keskustelussa, niin paljon ystäviä. Jotkut elää vieläkin, mutta useimmat ovat viimeiset lentonsa lentäneet. Mutta vielä on yksi semmoinen ruotsalainen poika, joka tuli, ja se oli vähän niin kuin Orpo Östensson. Ja hän on punaista, kun hänelle jotakin puhuu, mutta kuitenkin sen verran me aina juteltiin siinä pöydässä. Ja kun hän kaatui, niin minä itkin. Ja mä käyn aina Tammisaaressa käydessä, niin hän ei haudalla. Ja jotenkin se oli niin liikuttava se poika, kun se oli niin ujo, ja se lenteli aikaisin. Minkälainen se vielä palaan tuohon kirjurin tehtävään ja arkeen, niin minkälainen tämä yhteistyö, oliko siinä muiden laivuiden kanssa tai jotain muuta vastaavaa? Kyllä ne ylemmät herrat siellä piti huolen niistä. Että siellähän kävi aina vähän väliä joku edustamassa ja puhumassa, mutta ihan mä olin vain kirjuri siellä, että ei mulla mennyt niin paljon siellä sitä kautta ollut. Hyvä, kun oppi tuntemaan oman laivuan ihmiset. Sieltä jäi paljon hyviä ystäviä. Just. Pääsittekö koskaan lennolle? Joo, kyllä mä niillä pikkukoneilla härveleillä olin aina valmiina, kun oli vapaat. Et kyllä mä olin melkein pääkatossa ja ilman. Ja sitten mä olin sen yksi lento. Tässä on mainittu 44 kesällä, mutta se oli maaliskuun 24. päivä, kun mä pääsin Blenheimiin. Täydet kuuma päässä ja laskuvaripyllyssä ja kauheasti pelkisin. Tiitinen oli ja
Hannulla oli konekiväriampuja siinä ne lentelijun kanssa. Minkälaisia muistoja tuolta lennolta jäi? Arvatkaa nyt mitä, se oli niin ihana. Että ei varmasti. Mä olin semmoinen innokas kaikkea kokeilua tämmöisissä asioissa. Sanoitte tuossa, että myöskin pienemmällä kalustolla kävitte taivaalla. Joo, niitä oli. Niitä. En mä muista nimiä enää, mutta kuitenkin niitä oli aika paljon. Ne oli niitä ensin tutustumislentoja ja uusia ohjaajia, kun tuli. Ja siinä näki niin, kun ne laski, kenestä tulee hyvä lentäjä, kenestä ei. Toiset pomppia, toiset meni niiden huonokkaan, kun oli maassa. Ja mulla oli kyllä olla aina tiedustelu, että milloin saataisiin mennä. Ja silloin kun oli aikaa, niin silloin. Että se oli sitä rauhallista aikaa vielä silloin. Että. Sitten kesällä ei rupesi olemaan kiirettä. Aivan. No minkälainen oli sitten kun taistelut päättyivät, niin minkälainen tunnelma oli missä vaiheessa poistuit sieltä laivuista sitten, olitko ihan sodan loppuun asti vai? En ollut sodan loppuun, mutta me lotat oli jo lakkautettu. Me oltiin Pudasjärvellä, tämä oli se saksalaisen jatkosodan. Ja minulla oli majoitus siellä ihan lähellä kenttää. Ja adjutantit vaihtui ja sitten ollenkaan, että mä oon siellä. Töitä tuotiin sinne kyllä kauheasti, mutta ne oli sitten vähän semmoista, että ne oli itsekin olivat lennoilla. Ja kiirettä oli sielläkin, mutta silloin ei kyllä sitten muuta kerennyt kuin työtä tehdä. Eikä siellä paljon, sen mä muistan, noita puhuttiin konekin väriampujista, niin meillä oli laivuassa se Sulorikkinen ja tämä nyrkkeily suomalaisesti Eetu Hildeen. Ja he lensivät yli 100 sotalentoa. Että ne olivat kauhean mukavia molemmat. Ja paljon mä tutustuin niihin kaikkiin. Aina oltiin jossakin yhteydessä. Mä olin sotilaskotisisaret oli siellä mun mukana, niin silloin kesäsodalla alkoi. Lappeenrannasta sisarukset ja minä sitten turvaudun niihin aina heihin, taikka hekin olivat iloisia, kun me oltiin tämmöntä aina yhdessä. Ja ystävyys viitti heidän kuolemansa asti, kun mä kävin hautamassa heille. Että se oli niinku mulla se semmoinen hyvä, iloinen asia siellä. Mutta niinku ne lähti sotalennolle, aina kun kuulet, ihan nyt ne lähtee, sitä laski koko ajan. Juoksi ulos, että jos lasken kuinka moni lähti. Ja sitten kun rupesi tulemaan, niin hän ei tullut aivan ryhmässä. Voi, nyt ei ole vieläkään kaikki, ei ole kaikkia. Se oli joka päiväinen huoli sitten sitä kesäkuusta lähtien. Kyllä. Vilja Lehtinen, minkälaisia muistoja teillä on sieltä radiosähköt ja koko ampujan toimesta sitten samalta ajanjaksolta, kun näistä taisteluista ja tehtävistä, mutta jotka jätettiin yksikössä, että tuleeko kaikki takaisin, niin miltä se siellä koneessa tuntuu? Hirveän laaja kysymys, ettei luokitaan kovin nopeasti sanoa, mutta ne oli joka päivässä hommaa. Oikeastaan aika vilkastakin silloin, oikeastaan se sota oli jo 44 kesällä. Silloin oli toimintaa, nämä muut ajat oli aika hiljasta, säästettiin miehiä. Säästettiin koneita, säästettiin pensaa. Mutta sitten kun tämä 44 tämä suurryytäkkä alkoi, niin se oli vilkasta. Saattoi olla 3-4 sotalentoa päivässä. Ne oli yleensä semmoisia 2 tunnin, 2,5 tunnin keikkoja kaikki. Ja silloin tuntui, että kummastaan se nukkuminen oikein olikaan, kun parin 3 vuorokautta niin tekisi mieli sanoa, että ei nukkunut ollenkaan. Eli siinä tietysti väsyy ja tuulettuu ja kaikki, mutta kun mäkin silloin sotavahkeen mennessä, se oli 17-vuotias ja tässä vaiheessa, mistä nyt puhutaan, oli 19, niin kakara, että se kaikki oli vain kivaa.
kun ikänsä ajatellut, että pääsisi lentokoneeseen. No nyt pääsi oikein kunnolla. Ja että niitä lentoja riitti sitten ja nosti tappiosta vaan, niin meillä oli laivoissa aika hyvä onni pitkän aikaa, että meillä ei ollut tappiosta, mutta sitten tässä loppujen aikassa niitä sitten tuli. Muutamalla lennolla oli, tämä oli 43, niin tehtiin tuonne Barbaritsaan semmoinen pommihyökkäys, siellä oli esikuntaa ja herrat ja kalustoa, siellä oli mitä piti rikkoa. Mutta siinä kävi vallan hullusti, kun meidän laivoista meni siinä pommituksessa 3 konetta perän jälkeen. Ja ne meni niin, että kun ne kone tuli maalin kohdalla ja odotti pommi, niin se räjähti. Se räjähti semmoiseksi tuli leimahti vaan ja sitten koneen osia lensi sinne ja tänne ja 3 konetta peräkkäin. Ja nyt jälkeenpäin se nyt tunnustetaan jo. Silloin puhuttiin, että Barbaritsassa on hyvä ilmatorjunta ja kyllä siellä olikin hyvä ilmatorjunta. Mutta tämä, mitä mä nyt sanoin, niin nämä, jotka tulipallot leimahti, niin se oli kysymys siitä, että näissä meidän pommeissa oli viallisia, tai sanotaan näin, että siinä pommit ja sytyttimet, eikä ei oikein ollut pelannut yhteen, niissä oli joissain sellainen potkurivarmistin. Ja se ilmeisesti lähti ennen aikojaan se varmistin pois. Ja sitten se pommi oli herkkänä ja sitten kun ne veti luukut auki ja pommittiin, niin se pasahti siihen. Ja tässä kai koneet meni ihan pieniksi palasiksi ja miehet myöskin. Ja nyt sodan jälkeen, kun olen ollut noissa hommissa etsinyltä kaatuneita, niin me on käyty hämäläisen Matin kanssa siellä Barbaritsassa. Ei siellä ole jäljen jälkeen koneista eikä miehistä puhumattakaan. Mutta sitten näissä pommituskeikoissa niin meillä pahin oli ihan loppuaikana 1.8. Pommitettiin Luonteelin siltaa ja siinä vedettiin 3 konetta. Yksi Norneri ja sitten kaksi Lenheimiä. Hävittäjät mukavat pääsi yllättämään ihan viime kingassa ja ampuivat alas. Molemmista Blenheimistä pelastui ohjaaja laskuvarjolla ja nämä kaksi muuta kaveria meni koneen mukana. Mä olikin hirveän pahoillani, kun mä tässä vasta kuulin, että tämä pääsi Alava, ei päässyt tulemaan tänne. Hänellä on ollut mielenkiintoista kerrottavaa juuri tästä yhdestä. Hän oli yksi niitä laskuvarjolla pelastuneita ja muutenkin hänellä oli muita jänniä juttuja, mitä mä kävin täällä kerroin siitä. Alavasta sikäli, kun hän laski Nurmolan kentällä, niin hän kaksi hävittäjää oli takana. Ja yllättäen pääsivät ampumaan, kunnes Pasi huomasi, että mitä nyt tapahtuu, kun valojuopi menee väärään suuntaan, niin tulee sieltä takaa. Hän katsoi taakseen, niin kaksi lailla vitosta on takana ja siinä oli kaksi mahdollisuutta, joka yrittää laskea, jolloin hän sampunut varmasti siihen laskuun. Tämä pitää taivaalle. Ja se on kestänyt kauan, niin kun nopeus oli kiihtynyt, niin Alava oli fiksu poika, se veti tässä sisään ja veti niin tiukkaan kurvaan, että se pyöri normaali kentän ympäri 4-5 kierrosta Ellan takana, että kampui koko ajan. Mutta ne ei saanut vedettyä ennakkoa. Siihen koneeseen tuli reikiä peräsimiä, mutta ne ei saanut vedettyä ennakkoa niin, että ne olisi saanut sen alas. Sitten kyllästi, kun Nurmalasta lähti joku oma körttisi mukaan, niin sitten ryssät meni tietänsä ja maailman ovat kyllä niitä harmitti, kun ampuu ensimmäiset kärjet saa jammuttua niin kuin ankka ongelta, ihan 200 kilsaa tunnissa lentää Blenheimia, äijä ampuu, ohi. Kyllä täytyy ottaa koppaa. Siinä on varmaan ollut mitään miehellä sitten. Vähän muunlaiset ajatukset sen jälkeen. No, että tietysti kun ne meni kotiin, ne kirjattiin teillä ilmakoa. Minkälainen oli sun omalla lentouralla kiperin tilanne, missä olit? No, se oli kaksi kertaa hävittäjien kanssa. Ensimmäinen oli, kuvattiin tuolla syväriä siltä toiselta puolelta. Ja se oli aina keväällä ja syksyllä tämä kuuluu asiaan, tämä ennen lumen tuloa ja sitten lumen jälkeen ja tätä
Me kuvattiin siellä maaliskuussa, monta lentoa ei käynyt, kaikki oli ihan kivaa ja tuntui turvalliselta, että eihän siellä mitään koskaan tapahdukaan, mutta sitten kerran Marianpäivänä tapahtui, se oli toinen lento sinä päivänä, me 6 tunnissa ajettiin niitä jonoja ja yhtäkkiä siellä mulla oli 2 hommaa, mä olin siinä konekiväärin luona ja sitten siinä pari metriä mun takana niin oli kamera, jolla niitä kuvauksia tehtiin. Ja se täystä ja koko ajan, mene katsoa, mikä siellä, monesko kuva siellä on ja pyöriikö se koneet varmasti. Ja minä kävin tätä väliä ja kun mä tulen torniin, niin silloin joku huusi mulle, että varo lakki takana. Ja niin se olikin. Ja mä huusin ohjaajalle heti, että nyt äkkiä karkuun, että siellä on lakki on takana. Ja ohjaaja lähti ja noin suurin piirtein pystysyöksyssä tultiin. Tultiin alas, niin alas kuin uskalti ja se ampui se lakki, se oli jollain vitonen, niin se ampui väliin ja se rihmat meni siinä aurinkopaisteessa. Ja minä ajattelin, että mä sain 18 markkaa päivärahaa siitä, kun mä olen täällä mukana, että munkin täytyy ampua ja niin mä se ammuin. Eli kertaakaan on jyvällä, mä ammuin sinne päin. Mutta niin teki sekin, se sai osumaan kertaakaan. Sitten se oikasi siitä ja lähti kotiinsa. Yksi meidän körttislentäjistä lähti sen perään, Harikko nimeltään. Ja se seurasi sitä kauan aikaa syvärille ja syvärin ylikin, kunnes Harikolla vinksahti, että mitä? Toi jujuttaa mua. Jollain vitonen menee 200 kilsaa kovempaa kuin tämä körttisi. Ja se kaveri ei jätä. Se piti sen 500 metrin rauhan. Nyt se jujuttaa mua, se ajattaa mut vaikka Siperiaan saakka ja Harikko käänsi ympäri ja lähti kotiin päin. Tuli takaisin syvärin yli Aunuksen kaupungin kohdalla. Se sanotaan, että koko ajan katso taakseen, ettei se seuraa. Hän katso kukaan taakseen, mutta seurassa se perhana. Se tuli tuolla alta ja Aunuksen kaupungin kohdalla se remäytti. Se ampui 2 sarjaa. Ensimmäinen meni, että Harikolta lähti lentopäivineestä. Meni kuulo oikein irti tuosta, mutta sitten se seurasi jonkun aikaa ja ammuskeli, mutta Harikon kone oli siinä kunnossa, että se just ja just pysyi ilmassa. Mutta siltä oli ilmeisesti paukut loppu siltä venäläiseltä. Niin se lensi vierelle. Mä kysyin, että kuinka kaukana se oli, että Harikon sanoi, no 10 metriä, että se tuli tähän ihan viereen. Ja katteli häntä ja teki näin. Sitten se lähti pois. Ja se sanoi näin, että siinä koneessa oli, siis tämä Harikko, tämä körttislentäjä, sanoi, että siinä koneessa oli R nurinpäin, ei niin kuin R kirjoitetaan, vaan R nurinpäin. Ja venäjän kieliset kaverit sanoivat, että se tarkoittaa ja, eli minä. Se oli aika poika, meillä kerrottiin semmoista tarinaa, että se oli 2-kertainen neuvostotarkkari, mutta nämä tuli juttuja, mitä juttuja, mutta tekijä se kuitenkin tuntui olevan. No se oli hyvä ja sitten mä vielä jatkan toisen jutun siihen perään, kun me puhuttiin sieltä Montereen sillosta, mistä mä kerron tästä Alavanta-keskustelusta. Me päästiin myöhässä lähtemään lennolla, kun meillä ei ollut pommitalo, me tultiin kentällä, niin sitten kesti 15 minuuttia ja ei olisi saanut koskaan perään lähteä, mutta lähdettiin me tietenkin. Ja me ei nähty koko matkalla yhtään konetta, ei omaa eikä vierasta. Pommituskohteellakin nähtiin, että ne oli pommitettu, siellä oli jotakin sähäkkää ja huonkelee siltoja. Lähtiin kotiin päin ja kello 4 yöllä, aurinko nousi idästä. Me tultiin pitkän matkan ihan kotiin päin kaikessa rauhassa ja mä katselin sinne, kun se mun hommi puhuu. 2 pistettä tulee sieltä, ihan pieninen ensin. 2 pistettä tulee kohti ja ajattelin, että mitähän noi on. Iso tähtimoottori siinä nokolla, se on joko Brewster tai Joe Lauritonen. Ja kun se tuli tyliin, niin se oli se huonompi vaihtoehto. Se oli Lauritonen. Niitä oli 2. Lensi niin kuin ankanpojat vierekkäin. No mehän kauheita vauhtia kiljuu sille ohjaajalle, että nyt pintaan. Siellä on pahat pojat takana. Ja me tultiin pintaan ja toinen jäi ylös niistä laasta. Semmoinen 400-500 metriä ja koko ajan. Se toinen kierteli. Se ei tullut koskaan takasektoriin niin, että se olisi hyökännyt. Se kierteli vaan tässä ja aikaiseksi. Minä seurasin niitä pyssyn kanssa, mutta
me vietimme sitä rauhaa sen takia, että silloin kumpikaan ei ampunut. Se ei tullut niin kuin päin, että olisin päässyt ampumaan sitä. No ei, ne leisi pitkään, ne leisi niin kuin 40 kilsaa mennä takana Wärtsilän kentällä saakka melkein. Ja sillä matkalla mä näin savupatsas metsässä, kukahan siellä mentiin yli konepalaa. Tultiin siihen lähelle Tohmajärveä, niin toinen konepalaa. Ja silloin mä näin, että se on plenty, eli kukahan se näin suon. No se oli toi Alava just, mistä mä äsken puhuin. Ja se paloi siellä ja ryssät lähti tiehänsä ja me päättiin kentälle, ei kukaan häirinyt hommaa enempää. Mutta se oli kyllä, mä ajattelin, miten tässä nyt käy, mutta ohjaaja leisi niin pintaa kuin vain voi olla. Teki mieli sanoa, että se oli pohjan alapuolella välillä, mutta käy, päästiin. Kyllä. Loppu hyvä, kaikki hyvä. No niin. Sota loppui aikanaan. Minkälaiselta tuntui palata sitten lentotoiminnasta pois? Se tuntui siltä, että ei oikein tiedä, mitä nyt sitten tehdään. Ihan totta niin, että se on ihan kaikkea vähän mitä. Siihen voi vielä sanoa sellaisen jutun, kun venäläisten kanssa sota loppui. Ja sitten oli vaara, että me tiedettiinkin, että me joudutaan tuonne, kun mä ainakin tapaan sanoa, että kun venäläinen väsyy, niin meidän täytyy lähteä Saksmantian kanssa tappelemaan sitten lisää. Ja niin silloin meillä kentällä oli selvää, että venäläisten kanssa on rauha, niin oli muutama kaveri, kun kulki ympärillä ja sanoi, että otetaan kone, lähdetään Viroon, mennään Saksmannien joukkoihin. Mutta ei se saanut tarpeeksi kannatusta, ei kukaan, mun tiedäkseni kukaan ei sitä tehnyt. Olo oli semmoisen kysymys kummana, niin se oli tämmöinen, se oli epävarma. Ja mitä nyt tapahtuu? Mutta ei se tapahtunut se kummana, mutta me mentiin sitten Saksmannien jakamaan. Ja se oli ikävä sota, kun lokakuussa, marraskuussa, pilvikorkeus oli Lapissa 300-400 metriä ja lennettiin siellä. Jos meni tien yli, niin se ei pitää kyllä varansa, kun saksmalaisilla oli hiivatin hyvä IT. Venäläisillä oli ehkä enemmän, mutta Sakulla oli niin pöntelen hyvä IT, että ne ampuivat monta plennua alas ja jonkun JK ja tässä sotasia olisi korinkin ampuu ja useamman Brewsterin. Että se ei ollut yhtään kivaa sota enää. Varsin poika henki vähän niin kuin loppui siihen kohtaan, kun ensimmäisellä lennolla kun mentiin, niin ohjaaja sanoi, että kuule, ne on meillä vanhoja kavereita, nuo saksalaiset, että eihän me niitä pommiteta. Toinen sanoi, no täytyyhän mä tämän homma, kun meillä on pommi tällä, niin sanoi, no katsotaan nyt ensin, että ampuuks ne. Ja totta helkkarissa ne ampuuks. Mä siinä rivistyin, niin sieltä tuli kaikenlaisilla aseilla, tuli isolla pyssyllä ja tuli pienellä pyssyllä. Mullakin meni niin läheltä, että tästä ihan vierestä koneessa kolahti ja mä ajattelin, että mikähän se oli. Ja tietysti kun mä tultiin maahan, niin mä etsin sitä. Ja siinä se on pussissa, missä oli työkaluja, niin siinä oli Schmeisseri, siis 9 millin konepistooli luot. Mitä meni? Pääsin kaikki asiat pystyyn ja marsseripistoon. Ja me menetettiin siinä paljon miehiä ja paljon koneita. Kyllä. Hyvä. Nyt voitaisiin ottaa muutamia. Kummelimen mitätöity siellä alla. Mm. Oli meilahti ohjas koneita. Tuli jättäneet, että mitenkään pääseekö ne ehdienä sinne kentälle. Mäkin sinne on hautausmaa vieressä sinne Wärtsilässä. Suuren kilven takana istui ja sydän kurkussa. Kaikki oli siellä metsässä kyykyllä. Ja ei kukaan ollut siinä kentällä lähellä, sitten se kone tuli sinne ja vaakkuja. Ja minäkin kädet ristissä siellä, että voi hyvä ihminen sentään, mitenkäs nyt on. Nyt se kun se tuli ja se oli vaan hiljaa, se pääsi lasti hienosti kentälle. Oli ainakin 10 minuuttia, että ei tapahtunut mitään. Ja kaikki pelkäs koko ajan, että nyt se räjähtää. Sitten siitä luukku aukesi ja ohjaajahan siinä tuli ja sanoi, no tervepä Manta, kun tulimme taas, se lauloi siinä vaan. Se oli niin onnellinen, kun se onnistui se kone, kun se pommi, että se ei räjähtänyt siinä koneessa. Muistatko sä semmoista? En ollut tossa, mutta meilahdin. Tiedän, kyllä se oli justi ohjaajana silloin, kun mentiin tänne sitä hävittäjien kanssa. Ja kun me oltiin vielä Väylästen puolella, ne ryssät olivat takana, niin se oli Parakki kylä edessä.
Emu painoi nokan sinne ja ampui kiväriä sinne Ryssän kylään. Ja Ryssän hävittäjä ajeli tuolla takana. Ja, mutta se tähystäjä, joka vieressä oli, se sai raivarin. Se, tai ei raivari, vaan se pelästyi niin jumalatta, mutta se huusi väistä, tulee valojuot tulee päin naamaa. Se ei huomannut, että ne menikin tonne suuntaan. Hän ampui. Niin mä ei mitään. Se kentälle tultiin ja oltiin hiton tyytyväisiä, kun selvittiin. Kun mentiin, tultiin kentällä, niin kertoi mistä laivuista puhuttu. No sieltä on puhuttu kahdesta paikkaa yksi koneen. Ja ei sitä kaksi miestä, niin se toinen kaveri vielä onnistuhan, kun ei uskaltanut hypätä, kun se kone oli aika alhaalla. Ja se istui luukulla ja ohjaaja ei päässyt hyppäämään, kun tähtäri istuu tuossa luukulla. Se huusi, että mene nyt siitä. Ja loppujen lopuksi huomasi ryssään ja meni siitä ja ohjaaja hyppäsi perään viimekin kanssa. Ja tämä tähystäjä, joka siinä luukulla aikansa ihmetteli, niin se veti varjon auki heti, kun korkeutta oli niin vähän. Mutta siinä kävi niin surkeasti, että kun se varjo avautui heti, niin se meni peräsimmiin. Ja kiinnittyi sinne peräsimmiin ja kun kone tuli pellolle palavana, niin se kaveri tuli perässä, narun perässä. Se oli vartsilainen. Se oli jo rouvianen. Se hätäili vähän liikaa. Kyllä. Otetaan tähän väliin muutama yleisökysymys ja aloitetaan sieltä takaa. Joo. Olisi minut kiinnostunut, oletteko käydä nyt rauhan aikana Wärtsilän kentällä katsomassa paikkaa tähän Wärtsilähdettä rajaa? Joo, olen käynyt siellä oviajossa silloin, kun me etsittiin noita rumilia tuolta kannakselta, niin siellä se kenttä oli vanhassa kunnossa vähän nurmettu. Joo, hiekkakenttä ja aeroportin helikopterit tuolta Petroskoista eli äänityntä, niin kyllä käyttää sitä aina näin tilapäiset lentoihin, kyllä se käytössä on. Mä kuulen vähän huonosti, että mulle täytyy vähän karjua. Ei mitään, vaan se itse liikkunut sieltä aerotonin helikopterista, koska lentää niin äänipinnassa, niin sulla on täällä operaatio. Esimerkiksi suomalaisia ihmisiä, jos MI-8 tulee matkustajakin, siltä he hakee. Näitä siellä kentällä ja taloja, missä te matkustajat asuu, niin luultavasti lähes kaikki on siellä käytössä edelleen. Joo, kyllä se oli hyvä kenttä, se oli tarpeeksi pitkäkin. Siinä oli toista kilometriä rataa. Ja joo. Sitä vasta, kun me oltiin tuolla Naarajärvellä, niin se oli aivan surkea. Hyvä, jos se oli 7-800 metriä. Ei voinut ottaa täyttä pommilastia kaalle. Uivaa hiekkaa kesällä varmaan. Pöllytti. No niin, siellä oli ainakin kysymys. Oliko pommituslentolaivojen 42 yhteistoimintaa torjuntataisteluiden aikana osasto Kulmain kanssa? Tai oliko... Ei mitään yhteistoimintaa ei ollut, mutta kun silloin mä olen lukenut jälkeenpäin, että kun oli näitä radiotiedusteluja maaliin, niin tiesin, että ryssän hyökkäys alkaa 4. heinäkuuta Ihantalassa tiettyyn aikaan, niin silloin meidän radiohommat kävi niin hyvin, että tieto meni sinne laivoille ja aikataulu mams, kun sanotaan nyt näin, että kello 4 aamuista piti heidän hyökkäyksensä alkaa, niin sanotaan 4:10 tuli meidän laivoja, 4 pommituslaivoja, että kaikki jonossa minuutin parin väliin. Ja stukat siihen samaan systiin. Ja sitten kun tämä oli mennyt, tämä pommitusotto, niin sitten meidän tykistö ampui samaan paikkaan. Ja kuulemma, niin siellä keskitysalueella, missä heidän panssarisetkin oli valmiusasemissa, niin siellä oli kaos. Siellä oli tankkia nurin ja selällään ja kyljellään ja vaikka mitä. Ja hyökkäijän piti lähteä liikkeelle. Ne lähtikin, mutta väärään suuntaan ne kadut. Painoi kyllä takapeliin. Hyökkäys pysähtyi kerta kaikkiaan. Hyvä. Otetaan yksi kysymys vielä sieltä takaa tässä vaiheessa. Niin tulkitte, kun mä nyt päälle löytäisin jälkeen, niin Leppisen ihan mielenkiintoisia puheita, että sotella ainakin ajoittain on ollut vähän tämmöistä niin sanotusti isojen poikien leikkiä, tosin aika korkealla panoksilla, että sanoit esimerkiksi, että Lapisota ei ollut enää niin kivaa sotaa, niin siitä voisi vähän saada semmoisen pelkuman, että jatkosota ajoittain oli ihan kivaa. Jatkosota aikana ajoittain oli ihan kivaa se sota.
Mä tulin tänne laivoiseen takaa ilmavoimien yleisön vuonna 1943 ja intoa täynnä ja se, me oltiin niin nuoria. Mä vähän sanoisin, että teki mieli sanoa lapsellisia, ettei siinä paljon huolia ollut. Tietysti jokainen tiesi, että ennen kuin sota loppuu, niin jollekin meistä käy hassusti. Se oli vuoden varmaa, mutta ei koskaan voinut tietää kenelle se käy. Jokaisella luultavasti oli semmoinen tunto, ei minulle voi käydä huonosti. Mutta näin kävi, joillekulle kävi. Mä vielä sanon sen verran, että tämä lentosäikossa tämä kurssi, missä mä olin tuolla Parolassa, Parolassa ja Hämeenlinnassa, Parolassa lennettiin Hämeenlinnan viestikoululla. Annettiin tätä teoreettista opetusta ja kaikkea sähköisesti opetettiin meille. Niin sähkötekniikkaa muuta opetettiin ja radiotekniikkaa, jumalattua kymmeniä vuosia ja kymmeniä tunteja. Ne meni näin. Mä en tiedä radio mitään muuta kuin mitä töpseli pannaan seinään. Se meni kyllä hukkaan, mutta me ajateltiin, että pääsisi ampumaan niin vähän äkkiä tästä hommaa. Mutta se Lapinota oli kyllä, se oli ilkeitä. Se oli niin ilkeitä, että sanoinko siitä oikein Lapinsalasta pienen detaljiin? No kerron nyt, joo. Mä kerron, J.K. Pulja lähti pommittamaan Rovaniemen lentokenttää, jossa oli saksalaiset. Pulja meni ja se tuli hito huono sää vastaan, ihättytymään ja siitä pommituksesta ei tullut yhtään mitään. Ne joutui kääntyä ympäri ja siinä yhdessä koneessa oli aivan outo miehistö. Tähtäri taisi olla Esalan lennulla ja mä en voi ymmärtää, miten siinä kävi. Radiot ei toiminut, oli sähkömagneettikenttiä ja herrat ja mitä häiriöitä. Nämä kaverit ei huomannut, ne kääntyi ympäri. Tämä kuulostaa uskomattomasta, näin kävi puolessa välissä Rovaniemeä. No, ne kuitenkin kääntyi ympäri muiden mukana ja sitten eksyi toisestaan välillä ja sitten tuli lentokenttä vastaan, missä oli valot päällä. Ahaa, nyt ollaan Rovaniemellä ja pojat tunnollisesti sitten käskyn mukaan pudotti lastinsa sinne muutaman, en mä muista kuinka paljon, yleensä J.K.lla oli 1500 kiloa. Ne pudotti sinne, mutta onneksi ne oli sen verran huonoja, että ne pommit meni pitkäksi, ne meni sinne kiitoradan päähän, ei tapahtunut mitään vahinkoja. Mutta sitten nämä kaverit lähtivät mennä kotiin Rissalaan, lähtivät siitä, joka tämä oli siis niiden oma kenttä, mitä ne pompit. Niin, ne lähti siitä, niin kun ne olisivat lähteneet Rovaniemeltä kotikentällä Rissalaan. Ne ajoi läpi Suomen. Ja ei, nyt oli eksymistä, ei missä ollaan. Ne oli kartalta pois kerta kaikki. Ja tuli iso vesi vastaan. Niin nyt me ollaan ajauduttu Pohjanlahdelle. Tuuli on puhaltanut pahasti. Vesi loppui, ne jatko matkaansa vaan ja rupesi bensa loppumaan. J.K. lentää kyllä aika pitkään, mutta bensa rupesi loppumaan ja ne ei tiennyt mitä nyt tehdään, oli pimeä yö. Ei ollut näkyvyyttä paljon mitään ja pimeässä oltiin ja ei mitään aukeita, ei mitään metsää, vettä. Mitä nyt tehdään? No siinä ei auttanut mitään muuta kuin se ohjaaja teki päätöksen, että tuohon järveen mennään. Ja laski J.K. mahan laskun teki ja se meni hienosti, tyhjät tankit, se kellu siinä. J.K.ssa oli sellainen kahva täällä takana, mistä piti saada niin, että siellä yläruumasta aukeaa luukku ja tulee kumivene esille. Tiedät, kun kaikki menee hullusta, niin sekin meni hullusta. Ei sieltä ollut mitään venettä esille, vaikka ne kuinka nyki. Niin seisoi siinä tason päällä niin kauan, että se kone rupesi vajoamaan alta pois. Sitten tuli uintireissu. Neljästä miehestä yksi osasi uida niin paljon, että se sai uutua rantaa. Ja kun se tuli rantaa, niin sieltä vähän näkutti, tuli kavereita, joilla oli piippalakki ja vääränmallinen hattu päässä. Ja se oli ihan aivana, mitä nyt tapahtui. Ne oli venäläisiä, ei se voinut tajuta mitä. Kuulusteluissa, että kysyttiin, että se on käynyt pommittamassa Leningradia, koska se oli J.K. koneryhmässä, tiesi sen, että sä oot käynyt pommittamassa Leningradia. Ja tämä kaveri sanoi, että ei, kun mun piti mennä pommittamaan Rovaniemen kenttää.
Mutta oli kaksi erilaista kertomusta. Vella nyt sanoi, että sä tulit Leningradista, ja kaveri sanoi, ei, kun mä tulin Rovaniemelle. Hän oli sotavankina vähän aikaa, vaikkei venäläisten kanssa enää sota ollutkaan. Mutta hän palautettiin sitten sotavankina kohti. Yksi mies neljästä. Herrosen Jukka, oliko se sinä? Se jäi sinne järveen. Joo. No joo, joka tapauksessa tämä Lapisota oli ilkeä, siitä ei kukaan tykännyt, siinä ei ollut oikein urheiluhenkeäkään olla mukana, koska monet piti niitä vielä kaverinaan. Mutta kaverus loppui sitten, kun lenteli, kerrankin mentiin Rovaniemen päältä ja siinä on mitään muuta kuin savua ja savupiippuja. Sä poltti sen kokoon. Hyvä. Joo. Kiitoksia Ilkalle ja kiitoksia Viljalle. Annetaan aplodit. Sitten meillä on...